No niin, hyvää huomenta nyt vaan sitten. Tuli nukuttua, tai aika surkeasti tuli nukuttua, vaikka mä en mennyt nukkuun kuin 11:30, mutta silti tuli nukuttua aika surkeasti. Ensiksi mä heräsin, mitähän se kello oli, vähän ennen 6:30. Vähän ennen kuin kello soitti 7 jälkeen, niin ennen sitä heräsin. Lääkitykset tosta ja vitamiinit ja niin sitä ennen sitä heräsin, ennen kuin kello soitti. Ja sitten heräsin just yhtä aikaa herätyskellon kanssa. Tai kun kännykkä soitti 6:06 oli laitettu herätys, niin silloin heräsin samaan aikaan, kun kännykkäkin herätti. Niin just samaan aikaan silloin 6:06. Ensiksi vähän yli, sanotaan, että melkein yli 1.5 tuntia sitten ensiksi heräsin. Ja sen jälkeen heräsin heti, kun kello soittaa. Eli kännykkä soittaa siinä 6:07, niin siihen justiin herätykseen, samaan aikaan herätyksen kanssa heräsin yhtä aikaa. Se oli niin tarkka herätys sitten. Tuli herättyä sitten ja tämmönen tapaus, mutta ei ole nukuttu. Ei vaan ole nukuttu. Mä en pitkään aikaan nukkunut sillä, että olisi nukkunut kunnolla. Olisi niin kuin kunnolla nukkunut. En sitten tiedä, koska mä olisin. Kyllä mä tiedän, koska mä oon nukkunut viimeksi oikein kunnolla. Sillain, että olisin oikein sillain tosi hyvin nukkunut, niin joulukuussa viimeksi on sillain kunnolla tosi hyvin nukkunut. Ehkä silloin on sillain parhaiten nukkunut joulukuussa. Mutta nyt ei ole moneen hetkeen ollut, on semmonen, että ei uni tule, niin ei uni tule. Enkä ole sitten edes juonut teetä, enkä. En juonut edes teetä, enkä juonut edes kahviakaan enää sitten niin, että se vie yöunet. Että tämmönen tapaus. Ei tule edes kahviakaan juotua. Just join sen kahvin silloin heti sen jälkeen, kun olin kotosalla silloin. Vähän ennen viiden jälkeen. Mitä se nyt kello oli, kun mä sen kahvin nyrtäisin naamarin, niin se on ainoat sitten sen jälkeen. En sitten tempassu kahvia naamari enää sen jälkeen. Että tämmönen tapaus. Ja sitten mä oon tässä harkinnut, uutta tietokonettakin pitäisi hommata. Tossa olisi tommonen tarjous. Olisiko tostakin mihinkään? Ei vitsi. Olisiko siitä mihinkään? Maksaa nyt 700 vai miten se on oikea hinta olisi? Siinä olisi oikea hinta mun mielestä, normaali hinta, joo. Nyt se saa sätässä ja nyt säästää ja 22 euroa kuussa, niin ei ole paha 36 kuukauden ajan, niin ei olisi paha. Olisiko tosta mihinkään? Tai sitten hommaan tällaisen uuden puhelimen. Galaxy A. Uusi. Veden kestävä Samsung. Voisi mennä veteenkin puhelimen kanssa, niin voisi kuvata kännykälläkin vedenlaisia kuvia tai puhua puhelimeen sukeltaessa. Olisiko hienoa, kun voisi puhua puhelimeen, kun sukeltaa. Tai sitten hommaan tän. Honor Light. 8:sta tämän pikkuveliä, niin mulla on jo 7:n pikkuveli, mutta pitäisikö hommata? Toimii kyllä loistavasti tää 7:n pikkuveli mulle. Mä uskon näin, että sanomissa tulee, kun mä tässä vaan sanoin, että pitäisikö hommata uusia puhelimia tai. No uusi läppäri on ainoa, mikä pitää hommata, mutta puhelinta nyt ei tarvitse hommata, mutta se on aina hieno katsella vain. Minä katselen. Ja joku siellä heti alkaa huuteleen, että et sä mitään tarvitse. Mene töihin, alkaa heti siellä kauheen alkutus alkaa siellä. Alkaa kauheen alkutus taas, että mene töihin. Mutta kyllä, mä en ymmärrä, mikä siinä sitten on siinä. Se on aika jännä, että mikä siinä sitten on, että kaikille työttömille pitää nalkuttaa. Jos ei ole töissä ja on työtön, niin miksi sitä pitää sitten nalkuttaa, että mene töihin? Että jos ei se ole töissä, niin se ei ole sulta pois. Sinä olet töissä ja se on sun juttu. Sä olet töissä ja ne, jotka ei ole töissä, niin ne ei ole töissä ja
sitä ei pitäisi rupea nalkuttaa niille henkilöille, jotka ei ole töissä. Että mene töihin, luuseri, mikä te olet töissä, niin ei niille tarvii nalkuttaa. Se on niiden oma päätös, kun ne ei ole töissä. Eikä siitä kannata nalkuttaa siitä asiasta. Se on jännä, että ihmiset nalkuttaa siitä. Eikä tässä mitään muuta sitten ollut sitten tässä lehdessä mitään semmoista, mitä voisi harkita. Tai sitten tommosen. Mutta kaikkiahan aina voi katsella. Kyllähän mä saan lehdestä haikailla ja katsella, mitä mä haluaisin ostaa. Tai mitä ehkä ostaisin. Tämmöisen tietokoneen läppärin tulee joskus hommattua tässä jossain vaiheessa. Ei siitä sen enempää. Että ainahan nalkuttajia maailmaan mahtuu, mutta ei siitä sitten enempää teille kaikille nalkuttajille. Tämmönen tapaus. Ei siitä kannata ottaa itseensä, jos mä sanon sen näin. Kun mä oon suorapuheinen ja mä en sanoja säästele. Että näin. Ja sitten mun on tässä onneksi tämmönen kirjekuori. Ja täällä on sähköinen lappu. Tai mikä on sähköisestikin, niin mä pääsen tällä reseptillä lapulla pääsen hakemaan kuukauden verenpainelääkkeet taas. Että siihenkin menee 20. Noin vähän yli noin sanotaan, että 18 euroa 87 senttiä noin suurin piirtein tasan menee rahaa sitten niihin verenpainelääkkeisiin. Että kuukauden satsi pitää taas hakea, kun ei ole varaa hakea enempää. Mä ottaisin kyllä vuodenkin lääkkeet tai kahdenkin kuukauden lääkkeet, mutta kun ei ole varaa ottaa nyt kuin kuukauden, niin otetaan se kuukauden satsi ja mennään sillä sitten eteenpäin, että saadaan ainakin kuukauden verenpaineet taas. Taas kun mä en sitä eilen muistanut ottaa tätä lappua mukaan, mä olisin eilen ne hakenut, mutta en muistanut. Joo, ja mitäs sitten viikonlopulle? Huomenna alkaisi viikonloppu meikäläiselle. Ei kun tänään se alkaa. Tänään alkaisi viikonloppu ja olisi sitten, maanantaikin olisi vielä. Pitäisi olla, täytyy se tarkistaa, että sekin olisi vapaa. Tulisi vähän pitempi tämmönen tauko tässä sitten, että mitähän sitten, niin. Huomiselle mulla on sitä, että lähdetään videoliikkeeseen. Että kun äiti vähän jeesaa, niin päästään sinne, että kun sekin jo pystyy heittämään sitten sinne aamusta aikaisin päästään siihen videoliikkeeseen, niin katsotaan mitä kolmesta pienestä Ikean kassista ja yhdestä isosta, niin saa rahaa. Niistä saa jotain, mutta niistä ei sillain saa rahaa, että mä en saa rahaa lapaseen, mä vaan saan sillain, että mä saan sitten sillä rahasummalla, mitä sieltä saa, niin hakee sitten lisää leffa, jos löytyy semmonen hyvä leffa, mikä on kiinnostaa ja kattella, niin sit mä otan sellaisen. Ja sit mä saan niitä sarjoja, niin nyt mä voin katsoa sitten, että kun mulla oli 3 kautta kolme kautta The Walking Dead-sarjaa, niin mä saisin sitten ne loput sitten hankittua. Onko se nyt 7, 6, mulla on 3, 4, 5, 6, 3 vielä ja sitten se viimeinen, niin mulla on kohta koko The Walking Dead-sarja. Yes. Saan sitten siihen hankittua niitä lisää. Sitten mä saan hankittua lisää sitä CSI New York-sarjaa, kun se on helkati hyvä. Saan niitä lisää. Mä en muista montako mulla niitä nyt oli, kun mulla 4 vai 5. Mä saan lisää niitäkin, kun pitäisi tarkistaa monta on. Ja sit mä saan muitakin hyviä sarjoja sitten hommattua. Että nekin sarjat maksaa melkein 17-18 euroa kappale. Että tämmönen tapaus. Ja nyt pitäisi katsella sitten, onko tullut mitään sähköpostiosoitetta sitä. Niistä salkkarielokuvista, kun mä olen myymässä ne salkkarit pois, niin täytyy katsoa, onko tullut sähköpostia. Haluuko kukaan niitä ostaa. Mutta tällainen tapaus tällä, että nyt sitten tästä aletaan juomaan kahvia ja se olisi sitten hyvää toista maaliskuun päivää sitten. Se on aika nopeasti maaliskuun, aika nopeasti viikonloppukin tulossa. Eikö se ole jännä, että viikonloppukin tulee? Eikö se ole jännä, että kohta on viikonloppu tulossa? Ja maaliskuun ensimmäinen viikonloppu tulee. Vaikka ei olisi viikkoa vielä mennyt. Kun tässä joku maaliskuuta mennyt kohta 3 päivää kohta, tai 2 päivää on vasta kohta menty maaliskuuta, ja huomenna mennään 3. päivä, ja silloin se alkaa tulee se viikonloppu. Eikö se ole jännä, että 3 päivää mennään maaliskuuta ja tulee viikonloppu, ettei mennä kokonaista viikkoa?
Eikö se ole aika jännä, kun maaliskuu alkaa tollain niin kuin nysäisesti, että se alkaa keskiviikkona, eikä suoraan heti kuukauden alussa maanantaista, niin sit saatais käyntiin kunnolla toi maalisku, että se olisi kunnollinen maaliskuun ensimmäinen viikko käynnissä. Niin se alkaa niin nysäisesti, että keskiviikkona vasta käynnistyy maalisku. Että se pitäisi niinku käynnistyä se käynnistyy tossa vasta täällä, nyt kun ollaan maaliskuussa, sit on helmikuu, helmikuukin käynnistyy lauantaina, sekin on nysä, viikonloppu suoraan kun alkaa kuukausi vaihtuu. Vasta toukokuussa vasta käynnistyy hienosti, että toukokuussa ei tule viikonloppu heti. Se ei tule niin saatanan nopeasti se toukokuun, se ei tule sen kuukauden ensimmäinen viikonloppu nopeasti, vaan se tulee viikon päästä. Kun toukokuussa alkaa viikko hienosti ensin maanantaina ja se on ensimmäinen päivä, niin se alkaa niin hienosti toukokuun sillä, että toukokuun ensimmäinen viikonloppukin tulee viikon päästä. Se ei tule heti, niin kuin muissa näissä, niin kuin tässä helmikuu ja maaliskuu on aika samanlaiset kuukaudet. Ne on ihan melkein identtiset kuukaudet, melkein. Helmikuukin alkoi keskiviikkona, maaliskuukin alkaa keskiviikkona, mutta kun maaliskuussa on 31 päivää ja helmikuussa oli vain 28 päivää, niin maaliskuussa on kaksi päivää enemmän. Näin, mutta sitten taas kun päästään tonne, huhtikuu alkaa jo heti, huhtikuussa aletaan jo, ole heti viikonloppu. Huhtikuun ensimmäinen viikonloppu on heti, se on kun kuukausi alkaa. Että näin. Ja sitten toukokuu on sitten se paras kuukausi. Kun ei ala viikonloput eikä mitkään nysäiset viikot mitenkään, kun se alkaa suoraan siitä heti ensimmäinen päivä, mikä tulee, ja se on maanantai. Ja silloin alkaa se toukokuu sillä kokonaisena viikkona. Toukokuussa on just 1, 2. Joo, mutta sitten se sitten taas toi nysäisesti sitten taas keskiviikkoon loppuu sitten taas toi niinku toukokuu loppuukin taas nysäisesti keskiviikkoon, se ei lopu sinne, niin, mutta ei tässä sen enempää. Ei tätä ketään kiinnostanut tommoset mun mietteeni, mutta nyt mä lopetan. Tulee liian pitkä video, niin ei saa kohta ladattua tupeen, kun tääkin kestää sen 2 tuntia, voi mennä 2,5 tuntia tai 3 tuntia. Kun netti on se mitä on ja sille ei muuksi muutu näihin kuviin ja tunnelmiin. Muista sitten olla nalkuttamatta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.